Muistatko vielä, mitä tapahtui elo-syyskuussa 2009? Ari Puheloinen nimitettiin puolustusvoimain komentajaksi Juhani Kaskealan jäätyä eläkkeelle. USA:n entinen presidentti Bill Clinton vieraili Pohjois-Koreassa ja tapasi Kim Jong-ilin. Pop-tähti Madonna konsertoi Helsingin Jätkäsaaressa. Jamaikan Usain Bolt juoksi Berliinin MM-kilpailuissa 100 metrillä uuden maailmanennätyksen 9.58. Barack Obama ilmoitti USA:n luopuvan Irania vastaan suunnatun ohjusjärjestelmän rakentamisesta Puolaan ja Tšekkiin. Käräjäoikeus vangitsi Anneli Auerin epäiltynä puolisonsa Jukka S. Lahden joulukuussa 2006 tehdystä surmasta, ja Ylen pitkäaikainen uutisankkuri Eva Polttila jäi eläkkeelle. Uutispätkät palauttavat mieleen muistoja menneiltä ajoilta. Eihän siitä kaikesta ole kuin runsas 15 vuotta aikaa. Niin, mutta itse asiassa tärkeämpi kysymys tuosta ajanjaksosta kuuluukin, mitä tapahtui Salossa Vuohensaaren leirintäalueen kallioisella ja metsäisellä lounaisrannalla lauantain vastaisena yönä 15. elokuuta 2009? Elokuussa 2009 Salon matkapuhelintehtaan työntekijä löytyy surmattuna Vuohensaaren leirintäalueelta. Salon rikospoliisi käynnistää tutkinnan, mutta joutuu pian pyytämään apua keskusrikospoliisin Turun yksiköltä, jolle uuden Helsinki-Turku-moottoritien läntinen pää muodostuu ennen pitkää turhaankin tutuksi. KRP:n Turun yksikkö saa Salon poliisiasemalta Kirkkokadulla tiimihuoneen surmatutkinnan ajaksi. Alkuun KRP keskittää päähuomionsa surmaa edeltävänä iltana hotelliravintola Rikalassa pidettyyn Moision koulun entisten yläastelaisten luokkakokousjuhlaan. Kesän vaihtuessa syksyksi KRP:n komisario Orvo Jalmari Rautakallion on suunnattava resursseja yhä useampaan tutkintalinjaan ja yhä kauemmas menneisyyteen, missä salolaissyntyisen rikoskonstaapeli Heta Rehnin, LP-viestin entisen huippulentopalloilijan, paikallistuntemus ja kontaktit muodostuvat tärkeiksi. Tiimin kolmannen jäsenen, ylikonstaapeli Antti Järvisen, pahimmaksi viholliseksi nousee väsymys, sillä turkulaispoliisin vauva pitää miehen kiireisenä myös yöaikaan. Jallu Rautakallion KRP:n pääkonttorille antama lupaus ratkaisun aikataulusta horjahtelee, kunnes läpimurto vihdoin koittaa, vaikka vuosikymmenten takaiset tapahtumat ja tuolloin syntyneet siteet laskevat peittelyn ja valheiden tiheän verkon syyllisten suojelemiseksi. Meidän kiirakoirakin sen tietää. Nyt on tarjolla jotain todella jännää. Jättiläinen rikosromaani Salosta on nyt tilattavissa pehmeäkantisena tai e-kirjana kirjakauppojen kautta sekä suoraan kustantajalta www.pod.fi/kirjakauppa.